Musiikkiin laulajaan ilman mitään sirkustemppuja. Ukraina on aika vauhdikkaalla mielellä liikkeellä. Ukrainahan tuli kisaan 2000-luvulla mukaan ja kerran jo voittanutkin. Tämänkertainen laulajatar on Gaetana. Hänellä on takana 10 vuoden ura. Hän on kisassa mukana omalla sävellyksellään. Tänä vuonna kisassa on monesta maasta kielellistä tai kansallista vähemmistöä edustava esiintyjä. Ukrainan Gaetana on maansa romaniväestöä. Ja siitäkös maan äärinationalistinen puolue Svoboda hermostuikin, kun maata nyt lähtee edustamaan heidän mielestään väärä rotu. Gaetana on valittu tulevien Ukrainassa ja Puolassa pidettävien jalkapallon EM-kisojen viralliseksi lähettilääksi. Ja kyllähän tämä laulu kuulostaa ihan jalkapallokisojen tunnusbiisiltä. Tätä tullaan kuulemaan kyllä tänä vuonna jalkapallokisoissa ihan.